Hello ja tervetuloa taas pitkästä aikaa uuteen YouTube-videoon. Mä en ole siis kuvannut teille melkein vuoteen mitään videota. Mulla on siis vaan ollut niin paljon kaikkea muuta. Mulla on ollut vaan niin paljon koulua ja töitä ja sit mä oon myös satsannut enemmän TikTokiin. Mut nyt mä oon taas ihan super innoissani. Mulla kyllä vähän jännittää, koska mä en ole pitkään aikaan kuvannut, mut saa nähdä miten se sujuu. Mä oon siis melkein just herännyt. Ainut mitä mä oon ehtinyt tehdä on, että mä oon ottanut pois mun Heatless Girlsit. Ja näistä tuli kyllä ihan sikakivat, mut nytten mun pitää vielä piirata sänky, harjata hampaat ja meikata ennen kuin mä lähden kouluun. Disclaimer, mun on vaan pakko sanoa, että mä en kyllä yleensä petaa sänkyä. Mä oon kyllä joskus liian laiska siihen, mutta se ei haittaa. Sitten mä siitä ajattelen, että mä rupean meikkaamaan, ettei mulle tuu kiire. Kello on just nytten 6:50. Mun pitää lähteä täältä kotoota puolelta. Joten mulla on aika hyvin aikaa meikata ja sitten vielä pakata mun koulukamat. Mut vitsi mä oon siis nyt innoissani tästä YouTubeen kuvaamisesta, kun musta tuntuu, että YouTubeen, tai kun kuvaa niinku YouTubeen, voi oikeesti niinku vlogata. Kun mä oon nyt kuvannut TikTokissa aika paljon, niin siellä on tosi paljon niinku nopeita klippejä, nopeita lyhyitä klippejä. Et TikTokin ja YouTuben välillä on tosi iso ero, joten mä oon ihan super innoissani, että mä nyt oikeesti pääsen niinku juttelemaan enemmän ja oikeesti vlogaamaan. Joten tästä tulee olemaan niin kivaa. Ainut juttu, mikä mulla on vaikeeta tässä YouTuben kuvaamisessa, on, että keksiä videoideoita. Mä en siis niinku keksi mitään muuta kuin, että niinku kuvata maideita tai kuvata niinku vlogeja lomalta. Joten ehdotelkaa tuolla kommenteissa, että mitä te haluaisitte nähdä muuta, koska mä tosi mielelläni kuvaan, jos mä vaan tiedän, mitä mä kuvaisin. Toki maideita on tosi helppo kuvata, mutta mä haluaisin myös kuvata jotain muuta kuin maideita vaan. Mulla on siis tänään suomen koe ja mä en tiedä yhtään, miten se tulee menemään, koska mä en ole ehtinyt harjoitella siihen melkein mitään, koska mä oon harjoitellut vaan psykan kokeeseen, joka on paljon vaikeampi. Joten saa nyt nähdä, että miten tää suomi tulee menemään. Mut nyt mulla on oikeesti pakko meikata, mä en voi puhua teille koko päivää, okei? Okay? Melkein unohdin, että mun pitäisi samalla kun mä meikkaan vielä kertoa tämän päivän suunnitelmista. Mua vähän jännittää, koska mä tuun siis tänään pitämään mun 18-vuotisjuhlat mun kavereille siis. Ja mua jännittää sen takia, että mä en ikinä ole niin kuin ennen hostannut mitään tällaisia niin kuin isompia juhlia. Ja vaikka nämä on nyt vaan mun lähimmät kaverit, niin kuitenkin meitä tulee varmaan jotenkin yli 15 olemaan, mä luulen. Mut ennen sitä, niin mun pitää nyt mennä kouluun, niin kuin mä jo aiemmin sanoin. Ja sitten mun pitää ruveta koulun jälkeen järjestelemään melkein heti näitä juhlia varten. Tai ei nyt heti, mun pitää myös harjoitella kokeisiin, tai siihen psykkaan mun pitää harjoitella. Mutta joo, että tästä on kyllä tosi kivaa. Koulun jälkeen mun 2 parasta kaveria, Liia ja Line, tulee meille joskus 3 mais. Ja ne tulee siis auttamaan mua nyt valmisteluihin. Ja me käydään myös kaupassa ostamassa kaikki viimeiset tavarat ja snacksit, mitä me tarvitaan. Tästä tulee kyllä tulemaan ihan superkivaa. Kello on nyt 6:45 ja mä oon just meikannut valmiiksi. Nyt mä ajattelin valita tämän päivän asun. Ja mä ajattelin laittaa tänään nää tummansiniset bootcut-farkut. Ja sitten vaan jonkun neuleen varmaan. Mä en halua mitään niin ekstraa, koska mä menen vaan kouluun 8 tunniksi. Ja mä päädyin nyt tällaiseen mustaan neuleeseen. Tää on aivan ihana, tää menee tänne alas täältä, tai niinku sisäänpäin täältä mahasta. Joten tää on ihan superkiva ja tää myös sopii näiden farkkujen kanssa, joten mennään tällä. Täältä näyttää sitten tää mun lopullinen asu, mun mielestä tästä tuli ihan kiva. Nyt mulla on kyllä ihan pakko lähteä kouluun. Nyt mä pääsin perille ja mun kaverit oli täällä jo. Ja nyt alkoi vähän jännittää se suomen koe, kun mä en oo harjoitellut mitään. Mut kyllä se hyvin menee. Mä en tiedä kuinka paljon mä kehtaan kuvata tuolla sisältä, mutta saa nähdä. Joo, tänään meillä on suomen koe. Okei, koska mä tulin just valmiiksi kokeen kanssa. Kello on 11:15. Ja siis se oli niin pitkä se koe, että mä oikeesti kestää. Ja mulla oli myös niin kun, ekstra kuulun ymmärtäminen siellä mukana. Että se oli niin kun vielä pidempi. Että mulla kesti ihan sikakauan ja mä olin melkein viimeinen, joka kirjoitti. Mut nyt se on ainakin ohi. Ja nyt mulla on nyt ruoka ja sitten psykan prep-tunti.
Nyt vihdoin koulu loppui. Täällä on aivan ihana ilma ja tuntuu tosi lämpimältä. Nyt mä oon siis menossa kotiin päin. Ja ennen kuin mä menen kotiin, mä käyn kaupan kautta hakemassa paketin. Mä en edes oikein tiedä, mitä mä oon tilannut, mutta saa nähdä. Kun mä pääsen kotiin, mulla on noin pari tuntia aikaa harjoitella kokeisiin. Ja sit jo Linja tulee meille ja me mennään hakemaan niitä kaikkia värkkejä iltaa varten. Joten nyt on vaan pakko lähteä kotiin, mulla on aikaa vähän lukea. Mut mä oon siis ihan sika innoissani ja ootan niin paljon iltaa varten. No niin, nyt mä oon vihdoinkin päässyt kotiin ja mulla on ihan sairaan nälkä, joten mä oon täällä mun keittiössä. Tai on siis mun perheen keittiössä. Ja mä mietin, että mä tekisin 2 quesadillas, sit paistaisin 1 kananmunan ja leikkaisin myös 1 tomaatin. Ja sitten juomana mulla on Coca-Cola. Oikeesti näyttää niin hyvältä, kattokaa. Kello on nyt 1:30, mä söin just valmiiksi. Mä oon myös kattonut hetken vähän YouTubea, mut nytten mä ajattelin avata PR-paketin. Marsana on siis lähettänyt mulle Heo Helsingin paketin, joten katsotaan mitä täältä sisältä löytyy. Tadaa! Linda Ekrot x Heo Helsinki. Täällä löytyy siis hiustuotteita. Täällä löytyy Styling Mousse, joku shampoo, sit viimeisenä Dry Boost Spray. Kiitos paljon, nää tulee varmasti käyttöön. Nyt mulla on kyllä ihan pakko ruveta harjoittelemaan psykan kokeeseen. Mulla on ihan kauhea stressi. Mä ehdin siis harjoitella vaan tänään, huomenna ja sitten ylihuomenna, koska mulla on maanantaina se koe. Ja tähän kokeeseen tulee siis niin paljon kaikkea, että mä en tiedä miten mä tuun pärjäämään. Joten nyt pitää vaan aloittaa grindaaminen. Mulla on myös keskiviikkona Espanjan koe, joten mun pitää ehkä myös siihen vähän harjoitella, jos mä ehdin. Koska mun kaverit tulee noin tunnin päästä. Joten katsotaan mitä kaikkea mä ehdin tehdä. Mennään kauppaan. Nyt mun kaveri Linne tuli siis hakemaan mua ja me mennään hakemaan nyt Lio. Ja sitten me mennään kauppaan ostamaan kaikki verkit. Joten let's go. Rushaskaan liian filmiin. Hi queen! Wow. Nyt Lio on myös mukana ja nyt kohti kauppaa. Nu vi räknar med Linn att vi kommer vara över 20. Oh herregud. Ja, me tulee olemaan yli 20. Nyt me olemme Prismalla. Prismassa, Urpo. Okei, meillä on siis ostoslista. Me tarvitaan juomaa, sipsiä, herkkuja, karkkia. Pizza mulle. Joo, ihan kaikkea. Niin katsotaan nyt, että miten me löydetään. Me valittiin juomaksi päärynäjuoma, tällainen pinkki jaffa ja 2 pepsiä. Sitten me otettiin ranch, sipsejä ja tällaisia cream cheese and onion keksejä. Nyt Amelia ottaa boobsi. Amelia. Boobs, boobs, boobselly boobs. Goody, goody, goody. Okei. Nyt me otetaan siis tosi paljon karkkia. Lemppari bubsi. Ja. Nyt Amelia on otettu niin paljon karkkia. Boobsia. Ja hänen voi ottaa myös muuta karkkia. Okei, me tultiin just Prismasta. Siellä ei ollut mitään hyviä niin kuin, juhlakoristeita. Joten me mennään nyt City Markettiin ja sitten me lähdetään myös Lidlin kautta kotiin. Ei, nyt mä kuvitellaan... Joo. Joten nyt tehdään haul. Nämä. Lempparisipsiä. Tosi hyviä. Ja tosi lempparisipsiä. Ja meillä on myös sour cream and onion sipsiä. Yes. Joo. Tää on 20 € karkkia. Joo. Tosi hyvä. Ja keksiä. Ja myös dekoroidaan. Ja tässä on mun pizza ja meillä on myös minipizzoja. Toi. Joo, minipizzoja ja sitten minidonitseja. Nytten me aloitellaan koristeluiden kanssa. Meillä on nämä 18 ilmapallot, sitten tällaiset happy birthday pallot ja me otan ne tähän seinälle. Me otetaan pois toi kello. Että tähän seinälle tulee niinku tällainen NS-kuvausseinä. Ja sitten me otettiin myös tällaista ja tällaisia palloja. No niin, Minä bonita meidän just. Joo. oh my god! Mun kaveri tuli just ja mä sain sitä lahjan. Siis kattokaa.
fuck. Look at this. Kynttilä. Pullo. No niin, tässä on nyt tän seinän lopputulos. Tästä tuli ihan superhieno. Me ollaankin jo pian valmiita. Klaara tuli just tänne. Ne laittautui nyt tuolla yhdessä. Ja mä tuun laittamaan nämä kaikki snacksit näihin kulhoihin. Ja pian munkin pitää myös vaihtaa vaatteet ja vähän parantaa meikkiä. Ja noin tunnin päästä kaikki tulee tänne. Okei, nyt ilta on ohi. Kello on noin 12:30. Ja tää oli niin kiva ilta, mä oikeesti kestää. Kattokaa, miten mä sain mun kaikilta ihanilta kavereilta. Mä oon niin iloinen ja kiitos kaikille, jotka oli täällä. Ois mun niin kiitollinen. Mä oikeesti kestä. Mut nyt me mennään siis Linin kanssa pian nukkumaan. Me ollaan siis ihan sairaan väsyneitä tästä illasta ja koko tästä päivästä. On ollut pitkä päivä, mutta tosi kiva päivä. Ihanaa, jos katsotte videon loppuun. Pus pus!